Ja. Ulttis! Pidä ääntä! Ulttis meditoi. Oho! Samoja Akira. Ulttis kokeilee toimiks se pornolinkit. Ulttis uploadaa pornolinkkejä. Sanon pokunopiko. Pere sanoi, että sä lisäsit Silliksen takas ja muutit ton nimen ja sitten kaikki päätti spämmiä ton täyteen. Kävi ihan kuin Naatorien fanichatille aikoinaan. Aha. Kuka on Akira? Akira! Se oli se Takato siinä Digimonissa. Onko se Akira takakasi. Ai kuka? Se on varmaan se anime. Se oli siinä Digimon Tamersissa se joku ääninäyttelijä. Joo, eikö se on se anime? Hieno mies. Se anime. Se olen Kawaii sugoi desune. Nippon... Jollain kuuluu telkkarikin Bling bling. Ooki oppai. Televisio turpa kiinni, ei kiinnosta! Hei! Hei! That was beautified. Hei! Kapa. Kapa. Homo. Vittu. Ei joku random mut kuuluu. Vittu! Ai. Ai! Me kiduttamista. Kapa lisää kaikki kontaktit tänne. Ok. Tämä on kuolemista. Kohta meillä on kaikki niinku Skype kanssa täällä sitten päivän niinku lopussa. Kaikki onne. Mitä vittu nyt taas? Henkilön Akira takakin tästä keskustelusta. Kaikki. Tää on Tubekon Mest. keskustelu. Kaikki on. Tubekon. Herra jumala. Teille.